Oikein hyvää lokakuista huomenta kaikille ja tervetuloa tähän Kelan järjestämään kuntoutusta kotona opastusta laadukkaaseen etäkuntoutukseen verkkoseminaariin. Tosiaan meidän aiheena tänään on etäkuntoutus, jota on Kelassa kehitetty ja tutkittu ainakin tuolta vuodesta 2015 lukien. Ja etäkuntoutuksen kehittäminen osa Kelan lakisääteistä kuntoutuksen kehittämistoimintaa. Eli Kelalla on tosiaan lakisääteinen velvollisuus yhtä lailla järjestää, niin myös yhtä lailla siis tosiaan kehittää kuntoutusta. Ja vuosittain on tämmöinen rahamäärä osana harkinnanvaraisen kuntoutuksen varoja, jotka sitten käytetään tähän kehittämiseen. Ja tavoitteena on sitten kehittää kustannustehokkaita ja vaikuttavia palveluita. Voidaan kehittää ihan uusia palveluita tai sitten jotain olemassa olevaa palvelua tai vaikkapa yhteistyötä eri sektoreiden välillä. Ja etäkuntoutus on ollut jo useamman vuoden ajan, sanoinkin tuossa sieltä vuodesta 2015 ainakin, eli melkein jo 10 vuoden ajan etäkuntoutusta on Kelassa kehitetty ja tutkittu, eli se on ollut yksi tämmöinen kehittämisen painopiste meillä. Ja tämä oikeastaan käynnistyi varmaan tuolla vuonna 2015 julkaistulla etäkuntoutuskirjalla, joka oli tällainen kirjallisuuskatsaus, ja sitä seurasi sitten etäkuntoutushanke, joka oli varsin mittava, eli siinä oli kaiken kaikkiaan 13 kokeilua, joihin osallistui reilut 400 asiakasta ja reilut 100 kuntoutuksen ammattilaista. Ja kaikista näistä 13 kokeilusta tehtiin pilotointi- tai arviointitutkimus. No sitten etäkuntoutushankkeen loppuvaiheessa niin Kelassa vietiin osaan sopeutumisvalmennus- ja kuntoutuskursseja etäkuntoutusta niin, että tänäkin päivänä näissä palveluissa se etäkuntoutus on osa sen kuntoutuspalvelun toteutusta, ei niin kuin vain vaihtoehtoinen tapa toteuttaa kuntoutusta. Eli näissä palveluissa on sitten kasvokkaista kuntoutusta ja siihen yhdistettynä etäkuntoutusta. Ja tuossa vaiheessa, kun nuo palvelut käynnistyi vuonna 2021, niin verkkokuntoutus oli Kelassa varsin uutta. Ja niinpä me sitten kehitettiinkin tätä verkkokuntoutusta yhdessä palveluntuottajien kanssa. No sitten tutkimuksen puolella on tällä hetkellä Kelassa menossa tämmöinen mittava etäkuntoutuksen toimivuus- ja vaikuttavuustutkimus. Eli siellä tutkitaan nimenomaan näiden sopeutumisvalmennus- ja kuntoutuskurssien toimivuutta, jossa on yhdistetty kasvokkaista kuntoutusta ja etäkuntoutusta. Ja vaikuttavuustutkimuksessa puolestaan tutkitaan omaishoitajien kuntoutuskurssia, jossa kasvokkaiseen kuntoutukseen on sit yhdistetty ajasta riippumatonta verkkokuntoutusta. Kehittämisen puolella meillä on etäkuntoutuksessa menossa tällä hetkellä Tuleskuntoon-projekti, ja siinä edistetään etäkuntoutuksen hyödyntämistä tuki- ja liikuntaelinsairaiden kuntoutuksessa, ja varmistetaan Kelan järjestämän etäkuntoutuksen laatua sitten laajemminkin kuin vaan tässä Tuleskuntoutuksessa. Ja tässä kohtaa haluan mainita, että meillä on käynnistymässä ensi syksynä 1.9. alkaen 24 sitten tämmöisiä kokonaan etänä toteutuvia Tules-kursseja. Ja niitä edeltää myös tämmöinen yhteinen kehittäminen palveluntuottajien kanssa, joka käynnistyy tuossa ensi vuoden alussa. Mutta tänään ollaan vahvasti nyt tämän etäkuntoutuksen laadun äärellä ja yksi keino, millä me nyt on haluttu tätä Kelan järjestämän etäkuntoutuksen laatua niin kuin edistää, niin on tämä opas etäkuntoutuksen käytännön toteutuksesta, joka julkaistiin elokuussa ja johon nyt sitten tämä meidän verkkoseminaarikin pohjaa. Ja Johanna ja Minna sitten kohta kertovat hieman tarkemmin tästä oppaasta. He ovat tämän oppaan kirjoittaneet. Tuleskuntoon projektista löydätte lisätietoa Kelan verkkosivulta. Siellä on tuolla yhteistyökumppanit-osiossa kuntoutuspalvelut ja siellä kuntoutuksen kehittäminen. Siellä on verkkosivut sekä näistä Kelan niin sanotuista omista hankkeista, eli sellaisista hankkeista, jotka Kelassa organisoidaan ja järjestetään. Ja sitten on myös näitä hankkeita, joita Kela rahoittaa, eli muiden tahojen toteuttamia kuntoutuksen kehittämishankkeita, niin kaikista niistä löytyy tuolta meidän verkkosivulta tietoa. Tutkimuksen tietoa löydätte tietotarjottimesta, eli tietotarjotin.fi. Sinne on koottu Kelan tutkimusta koskevaa tietoa, ja sieltä löytyy myös muun muassa tietoa tuosta etäkuntoutuksen toimivuus- ja vaikuttavuustutkimuksesta, josta äsken mainitsin. Sitten me on koottu myös näitä kehittämisen tuloksia
julkaisuksi tai oikeastaan kaikesta tällä harkinnanvaraisen kuntoutuksen varoilla tehtävästä kehittämisestä, niin ne tulokset täytyy olla kaikkien vapaasti saatavilla ja yleensä ne viedään sitten tai niistä tehdään julkaisu ja nämä myös löytyvät sieltä samasta kuntoutuksen kehittämisen osiosta tuolta yhteistyökumppanien sivustolta. Meillä on kehittämisessä kaksi julkaisusarjaa, toinen on kuntoutusta kehittämässä, joka on ollut jo pidempään meillä niin sanotusti käytössä. Ja nyt sitten tämmöinen upouusi julkaisusarja Kuntoutus nyt, jossa tämä opas etäkuntoutuksen käytännön toteutukseen ja myös sen ruotsinkielinen versio on nämä kaksi ensimmäistä julkaisua. No sitten me on koottu näitä kehittämisen tuloksia myös tuonne Kelan verkkokouluun, eli sen löydätte ihan, jos kirjoitatte tuonne verkon hakusanaksi Kelan verkkokoulu, ja sitten sinne pitää luoda käyttäjätunnus ja salasana, että pääsee sinne kirjautumaan, mutta muuten ne sisällöt siellä on ihan vapaasti saatavilla. Ja siellä nämä sisällöttökokonaisuudet on tämmöisenä kursseina, ja sieltä löytyy muun muassa kuntoutuksen kehittämisen toiminnan tuloksia tai kehittämistoiminnan tuloksia kurssi, jossa nimensäkin mukaisesti sinne on koottuna näitä kehittämisen tuloksia. Kannattaa käydä tutustumassa, jos ei ole teille tuttu. Ja nyt kun tänään ollaan etäkuntoutuksen asioista, niin haluan mainita tämän Kelan verkkokuntoutuksen sisällöt kurssin tuolla Kelan verkkokoulussa. Siellä on myöskin ruotsinkielisenä tämä vastaava kurssi. Ja sieltä löytyy nämä verkkokuntoutuksen kehittämisen aikana yhdessä palveluntuottajien kanssa kokoamamme verkkokuntoutuksen sisällöt, erilaisia harjoituksia, tekstejä, videoita, äänitteitä, joita voi hyödyntää kuntoutuksen ja erityisesti etäkuntoutuksen toteutuksessa. Sen lisäksi Kelan verkkokoulusta löytyy myös omaishoitajien verkkokuntoutus, eli siellä on tämmöinen oma polku kokonaisuus, joka on hyväksymis- ja omistautumisterapiaan perustuva ja itse asiassa aika harvoja vielä suomenkielisiä ihan näyttöön perustuvia verkkokuntoutuksen kokonaisuuksia. Ja sen on Kerocenter ja Jyväskylän yliopisto kehittäneet ihan omaishoitajia varten silloin etäkuntoutushankkeen aikana ja se on käytössä myös Kelan omaishoitajien kuntoutuskurssissa. Kiitoksia. Tässä oli se, mitä halusin tässä kohtaa teille Kelan etäkuntoutuksen kehittämisestä ja tutkimuksesta kertoa. Ja nyt pääsevät sitten ääneen nämä etäkuntoutusta käytännössä toteuttaneet ammattilaiset. Ensin mä annan puheenvuoron Johanna Stenbergille ja Minna Parkkilalle, ketkä tulee kuntoutussäätiöstä. Ja tuossa jo mainitsinkin, että he on tämän oppaan kirjoittajat, josta tänään sitten kuullaan, tai oikeastaan nämä seminaarin esitykset perustuu tämän oppaan teemoihin. Ja sen jälkeen Johanna ja Minna sitten jatkavat vuorovaikutuksesta ja yhteistyösuhteesta etäkuntoutuksessa. Olkaa hyvä, Johanna ja Minna.